Northug. Peter Northug. Itse asiassa kaikki Suomen urheilijat on lempiurheilijoita. Kerttu Niskanen. Northug. Ainu Kaisa. Teresi Uhaku. Ylivoimaisesti. Kyllähän niitä nyt löytyy. Otetaan nyt sitten vaikka Laura Mononen. Pärmä Koski ehdottomasti. Kerttu tietysti. Risto-Matti Hakola. Janne Ahonen. Kyllä Oulun tyttö Riitu, että hänelle tsemppiä tälle päivälle ja kaikille muillekin kisapäiville, että Riitulle tsemppiä. Jääkityksellä odotettu, päästäänkö mäkeen, kun katsotaan noita lippujaakin tuolta.